tämän miehen Antin olemme. Kiitos Jaska. Sulla on aina jotain omintakeista tiedossa, kun sun kanssa yhteistyötä tekee. Niin hyvät ystävät, nämä työväentalot on todella tärkeitä paikkoja tämän liikkeen näkökulmasta ja meille yksilöinä ja koko liikkeen historian kaaren näkökulmasta. Mulle tärkeitä työväentaloja on ollut Hyvinkääkylän työväenyhdyksen toimintalo tuolla Hyvinkäällä. Siellä mä oon saanut isot ruiskeet tähän aatteeseen soittokunnan kautta ja nuorten kotkien kautta ja sitten myöhemmin ihan poliitikkona, politiikan arkityössä. Sinisalo Veikko on ollut mulle tärkeä. Mä 2 vuotta Veikon kanssa kiertelin Suomea. 168 kertaa kuuntelin tämän hänen kaupametsän esityksensä ja opin sen ulkoa, että vieläkin lähtisi liikkeelle kyllä alku ihan hyvin. Alas Kalliolta lapsi riensi. Äitiin suhti riensi hän. Lausun loistavalla katsannolla. Nähnyt olen taivaanmaan. Hyvät ystävät, työväentalot on merkinneet, työväenyhdyksen toiminta on merkinnyt kulttuuria, sivistystä, yhteisöllisyyttä. Lueskelin tuossa Googletin, että Tapanilan TY-historia ja osapaikan lava-asiat nousee heti ensimmäinen esille. Se on ollut tärkeä paikka monille nuorille ihmisille aikanaan, kun 40 vuotta täyttä töihin ja sitten verotus pilasi koko juttu. Näiden työväentalojen merkitys ja se tapa, millä näissä on tehty töitä, niin se on ollut kyllä äärettömän tärkeä tälle liikkeelle. Kun on rakennettu demokratia, kun on rakennettu sitä yhteistä voimaa, jolla suomalaisen hyvinvointivaltiota on rakennettu.